maanantai, mitä tiistai, mitä keskiviikko, torstai, mitä perjantai, mitä lauantai, mitä sunnuntai, sitäkään mitä. Tammikuu ei mitään, helmikuu ei mitään, maalisuhti, toukokuu ei mitään. Kesä, heinä, elo, syys ja lokakuu ei mitään, marraskuu ja joulukuu ei mitään. Eduskunta ei mitään, hallitus ei mitään, kunnanvaltuusto ei mitään. 200 kertaa nolla ei oo mitään, kukaan eikä mikään tee mitään. Kokoomus ei mitään, demarit ei mitään, kristilliset kepu ei mitään. Ruottalaiset kommarit ja liberaalit mitään, perustuslailliset ei mitään. USA ei mitään, Eurooppa ei mitään, Neuvostoliitto ei mitään. Afrikka ja Kiina ja mitä niitä onkaan, ja Suomi siinä sivussa ei mitään. Minä olen työtön ja sinä olet työtön, mut mehän ei ollakaan mitään. Länteen taikka itään, me ei olla mitään, ku kukaan eikä mikään tee mitään. Kiina ei oo mitään, pillerit ei mitään, partakoneen terä ei mitään. Raamattu ei mitään, pääoma ei mitään, Disney ei siitäkään mitään. No tulkepas meille, me leivomme teille leivän, joka ei ole mitään. Toivoa sopii, että köyhä oppii, että armon pala ei oo mitään.